Vuosi sitten Suomi kohisi Johanna Tukiaisen ja Arto Länsmanin avioituessa Saariselän jylhissä maisemissa. Johanna ja Arto lausuivat häävalansa upeassa jääkirkossa kymmenien sukulaisten seuratessa ja lupasivat rakastaa toisiaan niin myötä kuin vastoin käymisissä. Suudelmia vaihdettiin ja yhteinen avioelämä alkoi ikuista rakkautta julistaen. Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Mia-Mari Johanna Tukiainen, tahdotko ottaa Arto Tapio Länsmanin aviomieheksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä aina kuolemaan asti. Tahdon. Kohta menee lasten. Mennään niin reitillä. Kohta menee lasten läpi. Kestikö rakkaus arjen paineet? Vietettiinkö jollaksen residenssissä romanttisia iltoja? Vai karkasiko Arto kenties omille teilleen Kallion kuppiloihin? But there's one good thing you can always do, you can get a divorce. Tämän kertoo Johanna Tukiainen vuosi elämästäni. Arto ei tiedä itsekään sen kotiosoitetta, missä asuu. Ja siis jos asuu Aleksis Kiven kadulla, niin hyi. V. Aleksis Kiven katu, missä Arto mahdollisesti budjailee, niin sehän on yksi kuuluisimmista kaduista Helsingissä. Muun muassa tunnettu siitä, että siellä uhisee maksullista seuraa. Eihän mä Arto kanssa oikeastaan uskallakaan tehdä mitään seksuaalista ollenkaan ennen kuin se käy testeissä. Helsingin kadut tulevat useiden tuntien ajelemisen aikana tutuiksi, kun siskokset etsivät Kallion kadonnutta Artoa. Yllättävä käänne näinkin tärkeään päivään. Illalla on määrä esiintyä Metropolin keikkakiertueen ensimmäisellä paikkakunnalla. Kadoksissa ollutta isäntää ovat ikävöineet etenkin Tukiaisten koirat. No meillähän on ollut niin kuin hirveän rankkaa niin kuin Arton kanssa. Arton kanssa suhde on ollut hyvin sillä tavalla raskas, että kun hän on niin kuin ihan sieltä Pohjois-Lapista saamelainen ja mä oon Helsingissä syntynyt. Ja meillä on tietysti nämä tämmöiset tausta- ja kulttuurierotkin, mutta ei se ole ihan sitäkään. Meillä tulee aina näitä niin sanottuja nyrkkitappeluita ja sitten tulee poliiseja aina, sitten me ollaan kuulusteluissa. Eikä tule välttämättä mitään niin nyrkkitappeluita. Viimeksi Albertin kadulla on ollut mitään tappelua. Sama kuin nyt kinastelua tai keskustelua. Mm. Jos sä oot mies, niin et sä lähde siitä tilanteesta pakoon. Ja sit sä oot 2 viikkoa pois Kalliossa. Kalliossa! Aleksis Kiven kadulla, vielä semmosella kadulla, joka on tunnettu siitä, että siellä on erittäin paljon. Kyllä tiedät mitä. Maksullisia naisia, niin? No enemmänhän niitä on nykyään Kalevan kadu ja No oli missä tahansa, niin kuuluuko sun mielestä avioliittoon se, että niinku asutaan eri kattojen alla, eri asunnoissa? Ei. No niin. No miksi sä sit koko ajan toimit vastoin, kun sä sanot? Se on niin kuin henkistä väkivaltaa, että jätetään ihminen yhtäkkiä vaikka 2 viikoksi kokonaan. Niin kuin, ja sitten ei kerrota, että missä ollaan, ei kerrota osoitetta, ei kerrota niin kuin mitään. Ja sitten se osoite vaihtui koko ajan. Ja sitten se oli niin kuin nöyryyttävää mua kohtaan, että mä sain niin kuin juosta tämän miehen perässä ja etsiä, että minne se on niin kuin hävinnyt. Mut nyt kun Kalliossa oltu sitten, Arto on ollut omilla teillä jo 2 viikkoa ja mä en edes tiedä, missä se on, mutta se on tullut kantapaikka, kun teidän kanssa on aika paljon naisia. Niin mä tässä kysyin nyt Artolta, että mitä tauteja sieltä nyt lähti matkaan ja mitä muuta sieltä tekaan se lähti matkaan? Niin sieltä lähti 13 homoa ja jokaisella oli HIV, klamydia ja kaikkea muuta kivaa. Kullistakin lähti nahka sitten saman tien. Et taitaa meidän seksielämä olla sitten tässä. Kyllä tää auttaa aina välillä olla pois kotoa. Pikkusisko näyttää olevan pahalla tuulella. No, kyllä kaikki tasaantuu taas. Automatkalla ehditään ottaa pienet nokoset ja hoitaa viimeisiä järjestelyjä. Ennen kiertueen ensimmäistä keikkapaikkaa ajetaan kuitenkin Tampereelle studioon.
Äänityksiä varten täytyy vielä harjoitella. Sinussa on roimaa, alkumiehen voimaa, kanna minut metsään, apinamies. Minä ja Julia, mulla ja mun sisko tehtiin yhteinen sinkku, apinamies. Niin se oli ihan hauska juttu, mitä me Tampereella sitä laulettiin purkkiin ja muuta. Et sehän oli hupaisaa suorastaan. Voi elämän kevät. Johannan ja Julian vielä laittautuessa tulille joutuu yllättäen aviomies Arto. Niin, sanoit, että... Ota alusta kerran vielä. Okei, mä aloitan sit sanasta sä. Mä jätän sen niin sanan pois sieltä. Sanoit, että mä niinku... Ota vielä kerran uudestaan. Sanoit, että... Ota alusta. Niin. Nähnyt ranta leijonan ja mussa näit äidin pikkupojan. Ehei. Esitele se sungina. Sun keimalusi voima alkaa olla vähenevä. Ei liikuta se enää, niin etsi joku toinen mies. Miltä se kuulosti? Missä mä naurattiin Julian kanssa kyllä niinku siellä Tampereen levytysstudion saa takahuoneessa sitä Arton levytystä, kun oli se kyllä niin kuin aikaa meiltä kuultavaa. Mutta mutta kun Artohan, kun Arto ei ihan oikeasti, kun se ei ole laulaja, niin siis Artolla on niin kuin muita lahjoja. Hieno käytös ihmisten maistu mulle alkuunkaan. Viidakosta tunteen toisenlaisen saan. Sulla on hyvä, mulla on syvä, jollaksessa tekee sen. Kiitos, se oli siinä. Enhän mä oon niin kuin ikinä siis silleenkään ottanut mitään varsinaisia laulutunteja kauheasti, mutta että mun itse asiassa lukiossa mun musiikkiopettaja Petri Laaksonen, joka on Euroviisu-säveltäjä ja niin kuin täällä Pohjan tähden alla esimerkiksi on tosi kauniin kappaleen tehnyt ja mulla oli musiikkinumero aina 9 tai 10. Että mä oon aina ollut hirveän musikaalinen. Mähän on soittanut pianoakin 6-vuotiaasta asti. Että monet on yllättynyt, kun mä oon soittanut pianoa, että miten hyvin mä soitan. Että sitä kanssa sitten mulla on yritetty tuoda esille, että mun pitäisi tehdä jotain sellaisia kappaleita, että mä itse soittaisin pianoa siinä välissä. Että ihmiset näkisivät myös sitä niinku lahjakkuutta. Koska mä olen ihan hyvä laulaja. Että sitä pitäisi jotenkin saada enemmän esille. Että sitä näitä niinku tämmöisiä lahjakkuuksia. Suurin apinamies. Mulla on tää mun esiintymiskuva ja siis tää mun työn kuva niin kuin muuttunut vuosien varrella. Ja totta kai se muuttuu kaikilla ihmisillä. Mehän kaikki vanhennutaan, ulkonäkö muuttuu ja kaikki tällä tavalla. Että niin kuin nyt mä oon alkanut enemmän keskittyä enemmän siihen niin kuin juontamiseen ja laulamiseen, siihen laulupuoleen. Juonataan, mitä juonataan? Makeat valot ja tilaa kerrankin esiintyy kunnolla. Erittäin hyvin kerään ihmisiä niin kuin keikoille. Et siis, että kun mennään Helsingin ulkopuolelle joka paikkaan, niin kyllä ihmiset niin kuin ihan jonottaa ravintoloihin ja monet ei pääse sinne sisäänkään. Ja sit se, siinä on se ristiriita, että kun siellä on näitä Johan Tukiainen vihaajia, näitä hyituksu-juttuja ja tällaisia. Niin kuin, ja sitten ne kuitenkin niin kuin maksaa 10 € niin kuin sisään, että ne pääsee katsomaan sen. Meidän keikat on sellaisia, että ensin lauletaan ja sitten me ollaan tanssittu. Me tehdään dolls-koreografiaa, että meillä on ihan oma koreografia niin biiseihin. Ja sitten välillä se on vapaamuotoista koreografiaa ja sitten on ollut juontamista. Yleisö saa kysyä kysymyksiä, joihin me vastataan. Että yleisö voi myös osallistua niin kuin siihen. Ja sitten on nimmareiden jakelua ja ihmiset haluaa ottaa valokuvia ja näin. Me valmistaudutaan keikkoihin silleen, että
pyritään nukkuun niin, kuin niin paljon kuin mahdollista. Et mehän ollaan aika pitkälle yörytmissä, iltarytmissä, että me nukutaan, mä varsinkin, niin kuin, mä oon tosi aamuuninen, että mä nukun niin pitkään kuin mä pystyn. Ja sit meillä on makeat meikit, meillä on tosi hienot kaikki, niin kuin, kaikki mahdolliset erilaiset systeemit, niin kuin me vaihdetaan sitä lukkia ja sitä meikkiä, joka keikalla ollaan pyritty vaihtaa ja muuttaa sitä tyyliä aina. Niin kuin, ja sit asut, niin kuin vaatteet, niin niitä kanssa meillä on ihan varmaan tuhansittain Julian kanssa, niin kaikilla keikoilla sitten, niin me vaihdetaan vaatteita. Meillä on aika paljon sitä erotiikkaa, mutta kun se erotiikka nyt kuitenkin on semmoinen asia, että se voi tehdä kauneesti ja se myy aina, se on aina myynyt ja tulee aina myymään. Keikat ei myy sillä tavalla, että jos mä menen sinne, että mä leikkaan polkkatuka ja värjän sen ruskeaksi ja menen silmälasit päässä ja sanon, että hei, että nyt mä oon sitä, mitä te halusitte, mitä netissä kirjoitellaan. Että nyt mä olen oma aito itseni. niin ei se niin kuin kiinnosta ihmisiä. Ja mäkin olen niin kuin halunnut unohtaa. Ja sitten alkaa syyllistää itteensä. Mä olen niin kuin ajatellut, että se on mun vika tai mansa, että se kuristaa mua.